Kuvailen vielä hieman lyhyesti näitä Yhdysvaltain juutalaisyhteisöjä ja niiden asemaa. Se on hyvin erikoinen, että nämä viharikosten kohteeksi joutuneet juutalaiset, niin he ovat sellaisia juutalaisia, jotka harjoittavat uskontoaan julkisesti. Mutta he saavat paljon tukea, koska kyllähän juutalaisten asema, juutalaiset ovat erittäin voimakas yhteisö Yhdysvalloissa ja heidän asemansa on erittäin vahva. Heitä on noin 8 miljoonaa 320 miljoonasta ihmisestä ja heidän vaikutusvaltansa lähestulkoon kaikilla yhteiskunnan aloilla, niin se on erittäin suuri. Ja nyt esimerkiksi kongressissa, silloin kun puhutaan nyt lainmuutoksesta tai lakialoitteesta ja avainsanana on antisemitismi, niin kyllä silloin he, nämä poliitikot saavat tukea yli puolueen rajojen. Kiitokset Mika näistä tiedosta sinne Washingtoniin.